kyseessä, mutta niin oli kyllä Ässilläkin, joka tosiaan hävisi Jukureille johdettua. Ottelua 3 maalilla ja täällä höpistää vielä eilistä, kun ensimmäinen kiekko on maalissa. Markus Nurmi painaa, kun 4 sekuntia on pelattu kiekon pesään ja eipä ala kovin kaksisesti. Rasmus Korhosen liigaurassa on karuin mahdollinen startti. Hunajata soi Turkuhallissa, kun Markus Nurmi virittää ensimmäisen aloituksen jälkeen saman tien. Ja peli on 1-0 TPS:lle. Tässä voisi erästäkin kokenutta kollegaa siteerata, että siinä ei ehditä kissaa sanoa. Siellä helisee ja Korhonen katsoo, että sillä lailla. Hyvä laukaus Nurmelta sieltä pakin jaloista. Ei siinä kyllä Korhonen varmasti paljon tuota kiekkoa näe ennen kuin se vilahtaa hänen ohitseen. Ja näin peli